Lassi pisti mut ostamaan kuuluisan hernejäätelön. No nyt kai pakko maistaa sitä. Mille se maistu liimalle? Ei kun savelle. Savelle ja pahville. Sehän voi olla vaikka hyvää. No ei muuta kuin enjoy. Hernejäätelö. Haju ei ole ainakaan kauheampaa. Ihmiset syö tätä oikeesti, tää on tosi paljon. No, ihan jäässä. Ja tää on vähän niinku laittaa savea suuhun kyllä. Ja tämmönen, vähän kuin ois syönyt hiivan. Ja hampaisiin semmonen fiilis. Maku, no joku. Tää on niinku hiiva ja save ja joku vessalaastin sekoitus. Hernejäätelö. Tää on ihan jää, sen mä pitäis tälleen syödä. Hyvää kuraa.